ultimaattinen, megalomaaninen, jättimäinen, ennennäkemätön, super, hyper, amazing, pokeviisa. Eli tällä videolla otetaan 10 kortin uskomattoman hieno pokeviisa. Teillä on mahdollisuus testata, kuinka hyvin te tunnette eri pokemonit. Mä oon huolellisesti valikoinut tänne 10 eri pokemonia. Ja teidän tehtävänne on arvata joka ikinen niistä. Kerro ihmeessä kommenteissa, kuinka monta sait oikein. Lähdetään liikenteeseen ensimmäisellä Pokemonilla. Tämä Pokemon on luontotyyppiä. Tämä Pokemon on yksi aloituspokemoneista ja yksi aloituspokemoneiden kehittyneimmistä muodoista. Eli yksi aloituspokemonin viimeinen muoto, luontotyyppiä. Tämä Pokemon on pääväriltään vihreä. Kyllä vain vihreä. Mutta tämän Pokemonin silmät ovat keltaiset ja sitten se silmän piste on musta. Täällä on kädet, jalat, täällä on myös häntä. Ja tässä Pokemonissa on myös hiukan punaisia osia. Tämä hyppii puiden latvoissa, tämä on nopea Pokemon. Ja erittäin vahva. Tämä Pokemon on 3. generaatiosta. Tiesitkö, kuka on kyseessä? Seuraava Pokemon on täällä. Tämä Pokemon on 3-muotoinen Pokemon. Se on sekä psyykkistä tyyppiä että feiri-tyyppiä. Kyllä vaan. Tällä Pokemonilla on vihreitä sekä valkoisia osia. Eli tämä on pääosin väriltään vihreä sekä valkoinen. 3-muotoinen psyykkisen ja feiri-tyypin Pokemon. Tämän ensimmäinen muoto näyttää ikään kuin hattivatilta, jolla on hattu päässä ehkäpä. Toinen muoto näyttää vähän semmoiselta balleriinalta. Ja sitten tämä 3. muoto näyttää vähän semmoiselta ylvältä, kuninkaalliselta prinsessalta ehkäpä. Tiedätkö, mikä Pokemon on kyseessä? Tämä Pokemon on tullut myös generaatiossa numero 3. Tämä Pokemon sai uuden muodon vielä, tai vaihtoehtomuodon vielä seuraavassa generaatiossa. Mutta mikä on tämä Pokemon? 3. muoto psyykkisestä ja feirityypin Pokemonista, 3. generaatiosta. Tunnistitko? Seuraava Pokemon. Tämä Pokemon itse asiassa on myös 3. generaatiosta. Tällä Pokemonilla on 2 muotoa ja tämä itse on se kehittyneempi muoto. Tämä Pokemon on jättimäinen. Kyllä vaan jättimäinen Pokemon. Ja tällä on myös todella isot hampaat. Tämän Pokemonin alaosa on valkoinen ja yläosa on sininen. Joskus tämän selästä voi tulla vesisuihku. Kyllä, tiedätkö mikä Pokemon on kyseessä? Vesityypin Pokemon, 2. muoto, 3. generaatiosta, jättimäisen kokoinen. Tunnistitko? Seuraava Pokemon. En taas olekaan lippala. No, mennään kuitenkin seuraavaan Pokemoniin. Eli mikä Pokemon löytyy täältä? Tuli- ja taistelutyypin Pokemon. Aloituspokemon myöskin, tai itse asiassa aloituspokemonin 3. muoto. Tuli- ja taistelutyyppiä, tunnettu putkuistaan esimerkiksi. Todella vahvat jalat tällä kaverilla. Tämän ensimmäinen muoto on todella hassu, pieni tipunen, joka kävelee vaan ympäriinsä. Toinen muoto on hiukan kehittyneempi, joka saa hiukan potkia näin. Ja 3. muoto on sitten erinomaisen cool. Yksi minun lempipokemoneistani. Mutta ei ole Charizard. Tunnistatko tämän tuli- ja taistelutyypin aloituspokemonin? Kerro ihmeessä.
Seuraavaksi vuoroon pingviini-pokemon. Kyllä, eli pingviinistä tehty pokemon. Ja tiedättekö mitä? Tämä on todella hassu pokemon. Tämä on erittäin erittäin hassun näköinen. Mutta tämä on kuutiopää. Kyllä, kuutiopää. Ja tämän pokemonin nimi on vähän niin kuin jääkuutio englanniksi. Koittakaapas miettiä, tuleeko mieleen. Tämä on vähän uudempia pokemoneja, ei ole aivan ensimmäisistä generaatioista tämä kaveri. Mutta kuka löytyy täältä? Tiedätkö vastauksen? Jos tiedät, niin kerro ihmeessä. Ja lopuksi näette tietysti sitten nämä oikeat vastaukset. No niin, taas mennään. Seuraava Pokemon. Tämä taistelu- ja metallityypin Pokemon on noussut ihmisten yhdeksi suosikki Pokemoniksi, kun tämä tuli aikanaan nelosgeneraatiossa. Kyllä. Tämä Pokemon on suurimmaksi osaksi sininen. Fun fact, shinina tämä on itse asiassa kultainen. Kaksimuotoinen taistelumetallityypin Pokemon. Tällä on hyvät hyökkäämistehot. Tällä on sekä attack että special attack. Erittäin hyviä. Tämä on myös kohtuullisen nopea Pokemon. Ja vähän sanoisin, että hiukan kettumainen Pokemon. Mitä se sitten tarkoittaa, jääköön teille pääteltäväksi. Mutta tunnistatko tämän Pokemonin? Seuraava Pokemon onkin sitten oikein jännä kaveri. Tällä on itse asiassa 4 erilaista sellaista muotoa. Ei nyt Pokemonin normaalia muotoa, mutta 4 erilaista niin kuin formia, mihin tämä pystyy, minkälainen tämä pystyy olemaan. Toisella on todella hyvä nopeusteho, toisella hyökkäystehot, yhdellä puolustustehot. Ja sitten yksi on vähän kokonaisvaltaisempi, jolla on kaikki tehot oikeastaan aika hyvää. Tämä Pokemon on sekä punainen että sininen. Ja se liittyy jollain tapaa avaruuteen. Niinpä. Tuleeko mieleen? Soittaako kelloja? Herääkö ajatuksia? Mikä Pokemon voisi olla kyseessä? Erittäin tyylikäs Pokemon. Oikeastaan tämäkin on mun yksi lemppari Pokemoneja. Tämä on näitä tämmöisiä myyttisiä kautta legendaarisia Pokemoneja. Se jääkö jokaiselle itse pääteltäväksi, että kumpaan kategoriaan tämä kuuluu. Mutta tunnistatko tämän avaruuspokemonin? Sitten vesi- ja lohikäärmetyypin Pokemon. Tällä Pokemonilla on myös 3 muotoa. Tämä on se 3. muoto niistä, eli viimeinen ja kehittyneen muoto. 2 ensimmäistä muotoa tulivat ensimmäisessä generaatiossa. Ja tämä itsessään tuli sitten toisessa generaatiossa, tämä Pokemon, heille kehitysmuodoksi. Tämä Pokemon on tehty yhdestä meressä elävästä eliöstä. Tämä muistuttaa hyvin paljon erästä sellaista, ja tämä on nopea uimari Pokemon, jolla ei ole kylläkään käsiä. Tämä ei ollenkaan käsiä, tämä ei ottaa mistään kiinni. Miettikää, kuinka vaikeaa sellainen elämä olisi. Mutta se on tämän Pokemonin elämää. Hän ei ole kuitenkaan siitä välittänyt, vaan uiskentelee tyytyväisenä meressä. Ja itse asiassa voi olla myös kuivalla maalla ilmeisestikin, koska useissa Pokemon-jaksoissa näin tekee. Mikä lohikäärme- ja vesityypin 3. Pokemon täällä on kyseessä, joka 2. generaatiossa meille ilmestyi? Tiedätkö? Sitten seuraavanahan meillä on vuorossa Eevin kehitysmuoto. Eevin kehitysmuoto. Mikä Eevin kehitysmuoto tässä on? Okei, niitä ei ole kovin montaa, joten mä en voi liian helppoja vinkkejä teille antaa. Mutta sanotaan sen verran, että tämän Pokemonin Special Attack ja Special Defense ovat hyviä tehoja. Ja tämä Pokemon
Ei pelkkää kylmää. Sanotaan näin. Tiedätkö, mikä Eevin kehitysmuoto on kyseessä? Todella tyylikäs kortti, näytän sen videon loppupuolella. Viimeinen Pokemon meidän ultimaattisessa Mega Hyper Super Amazing Pokevisassamme. Eli viimeinen Pokemon. Olkaa tarkkana. Ja muista kommentoida, montako sait oikein. Viimeisenä Pokemonina meillä on oikein hieno ja mahtava Pokemon. Tämä Pokemon muistuttaa muodoltaan hiukan kananmunaa. Tämä Pokemon on pääosin vaaleanpunainen sekä valkoinen. Tämä on vähän niin kuin semmoinen, sanoisin melkein, että semmoinen äiti-Pokemon, semmoinen hoitaja-Pokemon. Ja esimerkiksi Brockilla on tämä Pokemon. Tiedätkö, mikä pinkki pallo kananmunan muotoinen Pokemon on kyseessä? Tämä on periaatteessa kolmosmuoto, eli tällä on baby-muoto, sitten tällä on pienempi muoto ja sitten tällä on tämä itsessään. Eli tämä on se kehittyneen muoto. Ja normal-tyyppiä, jos joku vielä miettii. Eli mikä Pokemon löytyy meiltä täältä? Nyt näytän teille oikeat vastaukset. No niin, ja ensimmäisenä oli tosiaan Skeptile. Kuinka moni tunnisti tämän luontotyypin aloituspokemonin kolmannen muodon? Todella tyylikäs kortti myöskin, näettekö sen? Seuraavana meillä oli vuorossa tietysti Card War! Erittäin hieno kortti tämäkin. Tykkään erityisesti tämän kortin tästä värityksestä. Oikein hienoa pinkkiä ja sinistä väriä siinä. Kolmantena korttina meillä oli jättimäinen sinivalas Wylord. Wylord EX oli tämä kortti. Erittäin hieno kortti ja tosiaan niin sininen ja valkoinen, kuten taisin mainita. Sitten oli tämä taistelupotku, tulityyppi Pokemon, joka on tietysti Plechicken. Leikkikana, pelikana, Plechicken. Tämä on yksi omia suosikkipokemoneeni ja tosiaan vetää huikeita potkuja, kuten minäkin. Näin, Plechicken. Sitten oli Pinkviini jääkuutio Pokemon, joka on tietysti Ice Cube. Ice Cube, jääkuutio englanniksi. Kyllä, nerokasta. Ice Cube. Jeps. Sitten oli tämä tämmöinen kettumainen taistelu- ja metallityypin Pokemon, usean suosikki Pokemon, joka on Lucario. Riolu ja Lucario iskivät todella todenteolla läpi nelosgeneraatiossa. Ja oikein tyylikäs kortti myös tämä. Lucariosta on tehty hienoja kortteja, itselläni ei niitä kovin montaa vielä ole. Seuraavana oli vuorossa Deoxys. Tällä on tosiaan 4 erilaista formia ja tämä on tämmöinen avaruuspokemon ja sininen ja punainen. Omia lempparimyyttisiä pokemonia, niin kyllä vaan. Sitten oli meressä elävä Kingdra, eli merihevosesta tehty, tai ei tehty, mutta merihevosta mukailtu tämän pokemonin kuvituksessa. Sitten oli tämä Eevien kehitysmuoto ja se on tietysti Glaceon. Ja katsokaa kuinka hieno kortti tämä Glaceon on. Aivan uskomattoman hieno kortti. Tämä oli muistaakseni Crownista ja Zenithistä. Olikohan se siitä? Saattoi se olla. Ja viimeisenä tämä tämmönen hoiva Pokemon pinkki tietysti Blissey. Aivan oikein Blisseyhän meillä tässä onkin kyseessä. Hei, kertokaa ihmeessä, kuinka monta saitte oikein? Saiko joku siellä kaikki 10 oikein? Ja ei sitten huijata! Haluatteko lisää Amazing Pokevisoja? Näitä nimittäin on tulossa. Kiitos kun katsoit videon.